kun kaikki alkoi täysin odottaa tässä tävässä talossa olla tyypillisesti omakotitalo. Esko Aho pyykkäsi kerran viikossa, mutta eräänä päivänä Esko unohti Eskon kummallista. Karvinen, miksi pesukoneeni on täynnä kakkaa? Hys, minulla on kuiva kakku juustoprummussa. Hassumursrummussa. Seuraavina viikkoina Esko unohtamaton sairasti riepulia. Tässä on seksi. Ilmoitus. Sanotaanko vaikka 10 euroa? 7! 10 euroa on mun viimeinen tarjous. Ottakaa tai jättäkää. Mä asun tai I'm alone. Vie pois! Karvinen, lakanani ja minun kanani. Ole hiljaa! Sinä päivänä Esko pesi pyykkinsä niin kuin aina ennenkin. Hän tunki koneeseen 9 paitaa, 3 housut, 6 paitaa, 2 housut, 7 paria sukkia. 6 paitaa, 2 housut, 7 paria sukkia. 3 paitaa, 1 housut ja 3 paria sukkia. 1 paita ja 10 paria sukkia. Seuraavalla viikolla... Sinä yönä talossa oli hiljaa. Ei kissakaan liikkunut. No, eipä tietenkään. Karvisen kummitustarinat.